Nyt tavataan boostereita. Näitä on paljon. Näitä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ekana Temppua Forces setti. Katsotaan mitä tulee. Koodia. Katsotaan energia. Nyrkkienergia. Joku. Berryball. Energia. Koko. Sitten tulee... Ei tullut mitään. Seuraava. Nyt tavataan pihalla näitä. Voitte kommentoida, että haluatte pihalla, jos te haluatte lisää Pokemon-korttivideoita, että mä vaan pihalla Pokemon-kortteja. Ja voitte kommentoida. Ja sitten mä katson teidän kommentteja. Tällainen. Unohti muuten näyttää koodi. Ei huomiks tässä Iskä näytti sen. Seuraava. Otossa tää. Seuraava. Temppua Forces taas. Tässä on kyllä eri setti. Mitä nyt ovat näin? Saanko auki? Koodi. Energia. Ja seuraava. Ei tullut mitään. Tän jälkeen on 3. Mä toivon, että kun tästä tulee vielä kultaisia kortteja tästä Temppua Forces-setistä, niin täältä voisi tulla ja mun lempikortit, toiseksi lempikortti, tässä on koodi. Toiseksi lempikortti on kultainen kortti ja sitten lempikortti on lempisana on tää voi ihan hirveen tulla. Ja ei tuu mitään. Vespekki. Ihan hieno. Seuraavaksi tää Destiny Rivals. Tää on ihan sika hyvä setti. Koodia. Daltone. Minä näen sinut energia. Ei 2 tuli. Ei tullutkaan.
Tuleeko? Ei. Onpa nää nyt huonoja nää boosterit. Onpa huonoja. Seuraava. Mitä tulee? Koodi. Mä en tiedä sitten näitten Pokemoneiden nimiä. Pokepallo. Levelsä. Levelsiä mitä tulee? Guu! Näyks. Mikä se on? Last Pack Magic. Last Pack Magic, joo. Mikä? Joo, näin on tää niin zombian. Koodi. Eneviä minä katson. Oi, kun on hieno. Okei, moikka!